No, viime vuoden sarjahan oli omalta joukkueelta oli erittäin, sanoisinko, erittäin vaikea ja pelattiin se mitä osattiin ja sarja oli minun mielestä erittäin, jotta vastustajat oli vähän niinku tämmösiä semmoista ylimielistä porukkaa, että ruet vähän niinku kitisivät ja tällä lailla, että kyllä sarja oli kovaa ja tehdään enemmänkin maaleja, mutta ei auttanut ja viides sija oli se mikä oli ja tämmöstä, että mä voin ja sarja tulla omalta kosalta tulee erittäin kovaa ja tämän kovaa, että vihollisia tulee olemaan sieltä sun täältä ja sanoisinpa, että sarja on mikä on ja tämmöstä. No, mä siin, että kyllä minä otan tämän vuoden sarjasta semmoista, että tuossa niinku on seurannut harjoituspelejäkin vastustettu aika, niin kuin Jaruakin vastaan pelaatti, niin vähän semmoinen totinen porukka jotenkin, että tämä sarja saa vanha ahtaalle ja sitä kautta sitten paljon maaleja ja tämmöistä.